Meillä on ihan valtavasti pelkovelkaa tällä hetkellä kollektiivisesti. Sota, pandemia, kaikki tämmöiset ilmastonmuutosjutut, ne aiheuttaa meissä semmoista pelkoa, että koko maailma kohta räjähtää. Ja hyvin harva meistä tuntee sen pelon, hyvin harva meistä edes tunnistaa sitä peloksi. Se vaan menee semmoiseen katastrofiajatteluun. Ja pelolla onkin semmoinen tendenssi, että se nousee tänne meidän ajatuksiin, koska me ei haluta tuntea sitä täällä kehossa, niin se nousee tänne. Se on vähän kuin ilmapallo. Me yritetään painaa veden alle ilmapalloa. Me yritetään tuntea, blum, blum, se niin kuin pomppaa sieltä alas. Ja meidän pitää niin kuin muuttaa sitä meidän systeemiä, sitä, että se pelko onkin turvallista. Se yleensä vaatii yhteisöä, me eletään aika individualistisessa maailmassa. Se vaatii sen yhteisön, ystävän, kaverin, kannattelijan, joka sanoo sulle, että kaikki on hyvin, se on tosi turvassa. Ja silloin me voidaan sen itse tunteen antaa tuntua. Ja kun me tehdään tätä, rakkaus tuntuu helpommalta, kun me käsitellään pelkoa, me ei ikään kuin olla niin arkoja ottamaan niitä askelia elämässä. Me luotetaan elämään siihen sen virtaan. Meille tulee ikään kuin sen pelon tilalle luottamus siitä, että kaikki tulee menemään hyvin. Kaikki on mun parhaaksi. Siksi meidän kannattaa käsitellä tätä pelkovelkaa. Mitä enemmän me tehdään sitä enemmän se muuttuu kollektiivisesti ikään kuin paremmaksi, eikä meidän tarvitse elää siinä pelossa. Resonoiko tämä yhtään? Ootko tunnistanut itsessäsi pelkoa? Kommentoi mulle tuohon jotain alas, jos näin on.